Vittu, kuka sillä on tulossa? Minä. Paralla Hunter. Joo, se on just tää. Niin on. Talo on tyhjä. Talo tarjoaa. No vittu, kukaan me tänne sisälle työnti? Tuolla! Yes! Jokki. Tuolla. Hunteriksi. Anna me ammuset! Yes! Ammut. Ammuksen säästely, mitä vittu se on? Jokki. Tapoon. Hyvä, kiitos. Vittu kun tuo kyrpä näin naraa. Mikä oli? On sun normissa. Voisiko se paskahousu kuolla? Sori, en nyt ihan näe. Mihin vittu? Tänne päin. Piiloon. Ai vittu mun akreaveri. Anna mulle pensakannu. Noita kävelee muuten sinä vieressä. Vittu, mitenköhän eukko? Tulee oma Se on palava paskako se oli. Tuo. Voisiko mennä helvetti minun eestä, mutta tuu runkkas. No mitä vittua, missä mie oo? En tiedä, mutta vittu. Minulla on eukot kimpus. Oot siitä aika komea. Nyt valehtele. Minulla on eukot kimpus. Mitä vittua? Kyllä on sellakin toiveajattelua. Mie on mun eukko pie. Ainoa tapa, miten myös seiskin eukko, eli pesäpalomalla lakaa. Et saat. Firebullets. Onotaan. Hei, sillä on Mitä? Se on Polttaa paa. Let's burn some shit up! No mitä? Mä otin ne tuliammuks nyt mulla ei oo niitä. Haastakaa vissi. Tästä ladata muuten vahingossa. Minä tiedän, no voi vittu! Vittu mällisyykiä. Nyt on mällit kurkus. Vittu mitä saa, ja tulee niistä joka syy. Ja silläkin ymmärtää nuoria meitäkin. En tiedä. Ihan Vittu! No vittu. Jotain kallia. No! Totta kai nyt käyttää sitä. Perkele. No vittu väärä suun. No vittu! Vittu kun rööt. No! Totta kai käyttää sitä. Vittu kun hyppivät niskaan tuolla. No! Vittu. Noniin, älkää lyö minua. Homostellovat. No, vittu jokki! Perkele! Vittu ampuke se paska. Älkää minua. Sorry. Tänne. Friendly fire. Kuusta. Aha. Veetään nyt niin huonosti kuin mä voin olla. No voi vittu. Ei, se oli minun tappo vitun neekeriämmä. Ne vihaa sitä, kun minun tappoo.